SIEM on ohjelmistotalo, joka auttaa isoja kansainvälisiä yrityksiä hallitsemaan niiden hankintaan liittyvää tietoa. Me halutaan tulla globaaliksi johtajaksi siinä, mitä me tehdään, ja silloin me tarvitaan oikeasti parhaat osaajat. Meillä on kansainvälisiä työntekijöitä ihan kaikenlaisissa rooleissa. Talouspuolella, myynnissä, asiakastuessa, tuotekehityksessä, ihan joka puolella. Me on heti katsottu Suomen ulkopuolelle sekä myynnissä että sitten rekrytoinnissa. Meillä on noin 50 kansainvälistä työntekijää, yhteensä noin 25 eri kansalaisuutta. Se on ollut meille tosi luontevaa ihan alusta asti. I'm a data engineer. I've been working in consulting. I've been working as a programmer and project manager. I have a bachelor in computer science and I'm also have an MBA. That really complements me, and because I can understand the technical perspective and the business perspective. Esimerkiksi markkinoinnissa on hyvä, että on muutakin kuin suomalaisia, kun me tehdään materiaalia ja sisältöä kansainväliselle yleisölle. Meillä on dataa, joka tulee monista eri maista, monille eri kielillä. Meillä on asiakkaita esimerkiksi Keski-Euroopasta, missä välttämättä englantia ei puhuta kauhean hyvin. Myynnissä on tosi tärkeää, että pystytään myymään sillä kielellä, mitä asiakas puhuu. Dire ok, on peut vous donner une ristourne ou quelque chose, et en échange, on transfère la C'est une excellente idée, parce que nous, effectivement, là, mä oon sitten Ranskassa ja käynyt koulun Ranskassa. Et mä oon kaksi kielinen, puhun suomea ja ranskaa niin äidinkielinä. Mä sanoisin, että ranskalaisilla on tosi haastavaa myydä englanniksi tai suomeksi. Se on aika iso maa, joka toimii silleen vähän saarena. Jos sä haluat tulla suomalaisena firmana ja pyrkii asioimaan näiden yritysten kanssa Ranskassa, niin on pakko usein lähestyä ranskaksi. Ranskassa uskottavuus rakentuu aika paljon sun taustasta ja tutkinnosta. No, meidän kilpailu on globaali, me toimitaan globaalisti. Ei meillä ole varaa jäädä katsomaan vaan Suomeen, pitää pelkästään suomalaista perspektiiviä, vaan täytyy olla se kansainvälinen perspektiivi, ja se tulee aika luontevasti sen kautta, että on kansainvälisiä ihmisiä töissä. Meidän ihmisistä kolmasosa on kansainvälisiä, ja tämän kansainvälisen porukan avulla me on pystytty ihan omarahoitteisesti kasvamaan yritykseksi, joka tekee globaalisti 13,5 miljoonan liikevaihtoa, ja kasvetaan yhä edelleen.